Loot Gamingit syrjään ja mennään availemaan tällainen iso mysteeripaketti. Ja mä toivon, että tää on se mitä mä luulen, mutta tää voi olla jotain ihan muuta. Sitten mä oon vähän ihmeissäni, jos täällä on jotain ihan muuta. Lähetään kurkkaa, mitä täältä löytyy. Täällä on kaksi pakettia tosiaan ja mä oon sen takia vähän ihmeissäni, koska täällä on kaksi. Okei. Miksi nää on pahvilaatikois? Nyt on vähän outo juttu, koska nää on kahdessa pahvilaatikos. Voiko se mukaan olla tämmösiä? Ehkä ne on. Ja kaksi tämmöstä pakettia vielä, mitä me joudutaan availla. Tosiaan me availlaan nyt tällaisella hienolla karanpitilla, joka on jaossa edellisellä videolla. Jos teet kiinnostaa ja haluatte voittaa, niin kannattaa käydä katsoa se video. On nää ihan hyviä paketinavausveitsiä ainakin, jos ei muuta. Ja katsotaan, avautuuko täältä vielä laatikko laatikon sisältä. Toivottavasti ei. Kyllä täältä avautuu. Tää on sitten vaikeampi juttu, kun tää on just tän kokoinen laatikko. Elikkä tosiaan, tää on sellainen laatikko, mikä on lähetetty mulle ilmatteeksi, eli mä joudun laittaa tähän nyt sitten leiman, että sisältää maksettua mainossisältöä, vaikka mä en oo saanut mitään rahaa enkä mitään. Ja mä näytän tätä teille. Ainoa juttu, että mä teen videon tästä teille. Elikkä lähdetään katselemaan, mitä täältä löytyy, ja näytetään teille ekana vähän sen tän sisältöä. Elikkä tää on tämmönen kuukausittainen luuttilaatikko. Me ollaan sen Loot Gratein tilalle etitty jotain uutta ja sen takia mä sitten vähän vastailin näille, että mä voisin itse asiassa ottaa tämmösen laatikon kokeiluun, koska mä etsin sille Loot Gratelle vielä seuraajaa. Ja tässä voisi olla varten otettava vaihtoehto, jos täällä jotain kivaa nyt tulee täältä laatikosta sitten. Mulla ei ole mitään hajua, että mikä tän laatikon hinta on. Me voidaan laittaa se tähän näin teille ruudulle nytte. Elikkä tuon hintainen boksi, jos haluatte itse käydä tilailemassa. Ja linkki löytyy tuolta descriptionista sitten. Ensimmäinen juttu. Tällainen. Onkohan tää lompakko? Siisti Zelda-aiheinen lompakko. Aika paljon tullut tätä Zelda-aiheista tavaraa nytte. Sitten täältä löytyy tällainen kirjanen taas, missä sitten kerrotaan ja näytetään vähän enemmän näitä. Joku tällainen laatikko. Käännetään se toisin päin, niin ehkä tekin näette sitten, että täällä onkin jotain muuta. Ghostbusters. Tää auto. Tää me voitais avaa sitten teidän kanssa ja katsoa tätä vähän lähemmin. Täältäkin löytyy sitten pinssi niin kuin Loot Gratesta ja Loot Gamingista. Ja jos mä en tämän boksin nimeä vielä sanonut, niin tää on Woot Box. Ja voi olla, että mä ehkä jopa tilaan itselleni ainakin muutamaksi kuukaudeksi tämmösen. Otetaan testiin. Vaikuttaa ihan kivalta. Ja nyt tuli ensimmäinen aika kiva juttu. Nimittäin ei oo nois Loot Gamingeissa eikä Loot Crateissa vielä tämmöstä ollu. Elikkä tämmönen pieni kanvastaulu. Ja vähän tämmösiä mä oon vähän oottanut, että Loot Crateissa tai Loot Gamingin sois tällainen. Mä en vaan tiedä, että mistä pelistä tai mistä aiheesta tää on. Ehkä joku katsoja saattaa tietää, kommentoi alas jos tiedät. Viimeisenä täällä on sitten paita. What? Ja tää on vielä tämmöses muovipussis. Siinä näette vähän jotain mitä siellä on ja toiselta puolelta sitten voidaan ottaa tätä pussista ulos ja näyttää, että miltä tää näyttää. Tällainen paita. Sitten meillä on vielä tää toinen laatikko. Avataan tää, katsotaan, että mitä tää on sisällä. Että onko tää sellainen, mitä mä saan julkaista, että onko tää jonkun muun kuukauden laatikko. Vai onko tää samanlainen kuin toi, että saadaan sitten antaa katsojalle yksi laatikko vai mikä on tämä. Avataan tää, katsotaan. No eiköhän se sen verran auki. Sisältö näyttää ihan samanlaiselta kuin äskenkin. Sitten taas ihan avaustaktiikka. Noppaa se ulos sieltä heitä kerran. Ja tunnustele käsillä. Tää on varmasti sama sisältö. Lähdetäänkö avaa tää kuitenkin teidän kanssa? Mitä täällä on? Jos täällä olisikin eri sisältö, kattokaa te ensin.
varotaan, ettei pudoteta niitä tuonne lattialle. Täällä on samat tavarat. Nyt on sitten sellainen hieno juttu, että mä saan sitten giveawayja tän teille. Miten te voitte osallistua tän laatikon arvontaan? Jättikää kommentti tonne alas. Ja jättikää ihmeessä tykkäys myös tälle videolle. Ja tuo on linkki tuolla descriptionissa, jos te haluatte käydä kattoo tän boksin itse. Ja jos vaikka haluatte tilata. Mä en saa mitään rahaa, vaikka te käyttäisitte sitä linkkiä, mikä tuolla alhaalla on. Se on sellainen linkki, että sillä vähän katsotaan, että kuinka paljon mä saan trafiikkiä sinne. Tuskin tuun saamaan enää yhtään uutta laatikkoa. Mutta oli ihan kiva availla tää ja tää vaikutti ihan kivaa. Mä voisin laittaa testiin ja ottaa vaikka 9 kuukaudeksi tai 3 kuukaudeksi sitten itselle tämmösen boksin. Iso kiitos vielä Wootboxille, että ne lähetti mulle itselle tämmösen boksin testiin ja yhden tämmösen laatikon sitten nyt mulle ylimääräiseksi, että mä saan jakaa tän teille. Kommentoikaa ihmeessä, että mikä oli teidän lempituotos tästä näin. Mä tykkäsin kaikkein eniten tästä. Ei tässä mitään muut, me nähdään sitten varmasti teidän kanssa taas jonkun ensi videon parissa, mikä saattais varmaan ehkä olla tää Loot Gaming, mikä mulla on tossa pöydällä. Siinä on pari muutakin pakettia, mut ne ehkä availlaan sitten tonne vlogikanavan puolelle, mene ja tiedä. Tai sitten niitä ei availla videolla ollenkaan.